Se on lyhyesti näyttää sitä, miten kannattaa huoltaa näitä känsiä, kun tulee noissa voimahommissa. Niin kuin näkyy, niin tuosta vähän mulla vähän repesi jo, niin tulee näissä voimailuissa kuntoisella muutenkin, niin kannattaa näillä välillä huoltaa. Niin yksi on ihan hyvin yksinkertainen tapa, niin perinteinen 80 hiomapaperi ja ei muuta kuin tälleen näin käydä läpi nämä. Kannattaa pitää huolta, että on kuiva iho silloin, kun alkaa tekemään tätä. Jos on märkä, niin se ei välttämättä ole niin hyvää tai kostia. Että kuivalla saa hyvin sitten hiottua nämä. Niin sitten hiota niin kuin, tietenkään ei nahkaa hiota pois, mutta tota kovettumaa hiotaan. Kovettumaa osaa hiota sillä, että se tulee niin kuin sileäksi. Tämähän ei niin kuin ole yhtään kivuliasta, kun nämä on kovettumia. Kaikki, jotka tietää, niin joilla on näitä, että se ei niin kuin ole. No, niin kuin tuommoista kovettunutta nahkaa. Että se voi vähän iljettää alkuun hieman, mutta tällainen saa pois ja se estää sen, että se jatkossa sitten, jos ottaa vaikka tangostakin, niin se ei pääse rullaantumaan tuon nahka ja repeämään. Silloin kun se pääsee repeämään, niin silloin se on liian myöhäistä. Et silloin se on tosi kivulias ja se vie aikaa sitten se parantuminenkin useampia viikkoja. Ja sen jälkeen, kun alkaa olleen hionta valaamis, niin sitten ne kannattaa pestä nämä pölyt pois ja selkeä rasvata ja ei muuta kuin kovaa reeniä. Ja rasvauksesta ei kenenkään haittaa, mutta tuo magnesium ja nuo muut pitoaineet, mitä sillä käyttää tai muussa harjoittelussa, niin ne tuppaa kuivattaa käsiä ja silloin se on aina paha homma näille. Mutta että sitä saa niin kuin hioa varmaan lähes melkein viikoittain, että ne pysyy hyvänä. Ja tyypillisesti sitä aina aloittaa silloin, kun se on liian myöhäistä, mutta pyrkii sillä ennalta ehkäisemään.